Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet hallituksen retoriikasta. Mä en tiedä, ootteko pistänyt huomiolle, mutta vielä viime hallituskaudella nykyisillä hallituspuolueilla, eli silloisilla oppositiopuolueilla, oli aika kovat puheet ja Aika paljon kuuluu räksytystä kaikenlaisista epäinhimillisistä leikkauksista ja häikäilemättömästä oikeasta politiikasta ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja nyt sitten kun valta on vaihtunut ja vastuu on näillä ää, niin sanotulla demagogeilla tai populisteilla, niin ää, tätä retoriikan muutosta on aika mielenkiintoista tarkastella. Mä annan muutama esimerkki. No ihan ensimmäinen esimerkki on tuosta viime vuoden syyskuulta, kun hallituksen budjettiriheen tulos julkaistiin ja valtioneuvosto tiedotti siitä omilla kotisivuillaan. Ja tässä tiedot tässä ilmoitettiin, että ministereiden, heidän valtiosihteeriensä ja erityisavustajien palkkaukseen osoitetaan ää, yli 5 miljoonan tai noin 5 miljoonan euron korotus edelliseen vuoteen nähden. Mitä tämän jälkeen sanotaan? Se on se mielenkiintoinen juttu. Tämä korotus aiheutuu, kuulemma, Edellisen hallituksen ministereiden palkkioihin kohdistettujen säästöjen poistamisesta. Miettikääpä, ei korotettu julkisia menoja, ei tuhlattu, ei mitään, vaan poistettiin säästöjä. Jos Sipilän hallitus olisi osoittanut omille ministereilleen ja erityisavustajilleen ja avustajilleen, Tuommoista noin massiivista, siis 50 pinnan korotusta käytännössä, no lähes 50 pinnan korotusta ää, omiin palkkoihinsa, niin silloin olisi puhuttu siitä, että kuinka, kuinka Sipilän julma oikeistohallitus tuhlaa ja, ja tota, laittaa rahaa omaan liiviin. Mutta nytten, kun vasemmistohallitus tekee niin, niin kyseessä ei olekaan julkisen sektorin menojen korotus, vaan säästöjen poisto. Aika ovelaa. No toinen esimerkki on sitten tämän vuoden helmikuun alusta, kun sosiaali- ja terveysministeri Ainokaisa Pekoselta kysyttiin hoitajan kyselytunnilla. Ja tämä kysymys koski sitä, että mistä hallitus aikoo hankkia sen 130 miljoonaa euroa ylimääräistä, jota ei ole vielä budjetoitu tämän hoitajan mitoituksen nostamiseen. Mutta miten sosiaali- ja terveysministeri Ainokaisa Pekosen retorinen vastaus sitten kuuluu? No, se kuuluu sillä tavalla, että itse asiassa nämä säästöt tai kulukavennukset lääkehuollon uudistamisen tai sairausvakuutuksen ovat molemmat kirjattuna hallitusohjelmaan. No ok, ne on varmaan kirjattuna hallitusohjelmaan, mutta kulukavennukset. Jos sulla ei ole mitään konkreettista ää, suunnitelmaa siitä, että mistä otetaan 130 miljoonaa euroa digitalisaatiolla ja lääkehuoltoa tehostamalla, niin silloin kyse ei ole. Kuluu kavennuksesta, vaan kyse on leikkauksesta. Ja jälleen kerran, jos edellinen hallitus olisi tehnyt jotakin tämmöistä, niin olisi alkanut saman tien huuto siitä, kuinka paha oikeistohallitus, äärioikeistohallitus, sydämetön, julma, vanhus- ja naisvihamielinen hallitus tai mitä tahansa muuta, mitä retorisia kikkoja silloin nyt käytettiinkään, on leikkaamassa kaikista vähäosaisimmilta. Silloin tämä asia olisi markkinoitu sillä tavalla. Nyt tämä markkinoija on niin, että kyseessä on Kuuluu kavennus. No sitten vielä viimeisenä esimerkkinä voidaan ottaa tästä maaliskuun alusta, kun eduskunnan täysistunnossa käsiteltiin aikuiskoulutusetuuksien ja opintotukilain muutoksia. Ja kyse oli aikuiskoulutustuesta, joka nyt hallituksen päätöksellä pienenee keskimäärin noin 78 euroa kuukaudessa nykyisiin edusaajiin verrattuna. Ja jos me nyt ajatellaan, että, että kokoomus olisi vaikka, tai hallitus olisi viime hallituskaudella esittänyt, että vaikka toimentulotuen saajakuntaa laajennetaan, mutta ei koroteta ollenkaan sitä määrärahaa, niin olisi tietysti ollut ihan ilmiselvää, että kun edunsaajan tuota, saama tuki pienenee, eli nettotulo pienenee, niin silloin kyse on edunsaajan tulojen leikkaamisesta, eikö niin? Ja silloin olisi taku varmasti vasemmisto huutanut, että köyhiä vihaavaa paha oikeistohallitus on nyt leikkaamassa kaikista heikommassa asemassa olevilta. Mutta mitäs nyt tapahtuu, kun vasemmistohallitus ja vasemmistopuolueet on vastuussa tästä leikkauksesta? No nyt ei olekaan kyse enää sitten jostain syystä leikkauksesta, vaan esimerkiksi vasemmistoliiton Paavo Arhimäen mukaan kuitenkin esitys on kustannusneutraali. Tässä ei leikata määrärahoja. No, ei leikata määrärahoja, Toki se on kustannusneutraali, mutta toki se edunsaajan saama summa pienenee. Ja se olisi, niin kuin sanottua, edellisellä hallituskaudella taas ollut aivan selkeä ää, merkki siitä, että paha oikeistohallitus on leikkaamassa. No sitten taas sosiaali- ja terveysministeri Ainokaisa Aino Pekonen vastasi myös, että ei tässä olla tekemässä nyt mitään leikkausta aikuiskoulutustukeen. No ei sitten, mutta kuhan nämä samat säännöt pätis aina silloin, kun vasemmisto on oppositiossa, eikä vaan silloin, kun ää, ne on hallituksessa. Enkä mä sano, että että nämä päätökset on siis sinällään väärin. No toki mä keksisin parempiakin tapoja kuin hoitajan mitoituksen nosto ja, ja, ja näin päin pois. Mutta enihuu, kyse on nyt siitä retoriikasta, miten säännöt aina eräille poliitikoille ja eräille puolueille ää, muuttuu aina sen mukaan, mitä positiota he kulloinkin tuolla eduskunnassa edustaa omina puolueineen. Tämä on sukua sille samalle retoriikalle, jota no vasemmisto on käyttänyt pitkään, mutta myös tietenkin AY-liikekin käyttää. Esimerkiksi tuossa vaalialla oli tämä niin sanottu vapaiden valtakuntakampanja, joka oli täysin AY-vetoinen. Ja tässä vapaiden valtakunnassa esitettiin, että kunhan Valta annetaan ulkoparlamentaarisille työmarkkinajärjestöille, niin silloin työntekijä on aidosti vapaa. Mikä ei tietenkään oikeasti pidä paikkaansa, mutta tällä tavalla voi hämätä, hämätä tuota äänestäjää ja koettaa vetää mattoa jalkoja alta. Näihin samoihin termeihin tai tämmöiseen uuskieliseen hämäämiseen kuuluu myös tämmöiset termit kuin pakkolaki, jolla tarkoitettiin aikanaan sitä, että kun laillisesti valittu eduskunta säätää lait, niin se on silloin pakkolaki. Sitten kun ä, ulkoparlamentaarinen työmarkkinajärjestö pääsee kirjoittamaan niitä lakeja, ä, siis henkilöt, joita ei ole koskaan äänestetty yhtään mihinkään lainsäätäjän rooliin, niin silloin kuulemma kyse ei olekaan enää pakkolaista, vaan silloin kyse on sopimisesta. No sitten on semmoinen termi kuin sopimusyhteiskunta, mikä tarkoittaa sitä, että poliittisilla lakoilla eduskuntaa yritetään kiristää taipumaan ammattiyhdistysliikkeen tahtoon uudistus tarkoittaa sitä, että työmarkkinalainsäädännössä yritetään palata mahdollisimman lähelle 1900-luvun puolta väliä ja esimerkiksi tuommoiseen tulopoliittiseen kabinettisopimiseen. Työntekijöiden edustus tarkoittaa tietysti luottamusmiestä ja sitä, että luottamusmies päättää ja neuvottelee myös liittoon kuulumattomien työntekijöiden puolesta. Ja siis nämä on malliesimerkkejä retorisista silmänkääntötempoista, semmoisista tempauksista, jossa sääntöjä muutetaan lennosta aina itselle parhaiten sopivaksi ja mahdollisimman paljon tunteisiin vetoavaksi sitten sille äänestäjälle, joka on kuulemassa sitä viestiä. Ja niin kuin mä sanoin, tämä on hyvin hyvin tyypillistä nimenomaan vasemmistopuolueelle ja ammattiyhdistysliikkeen edustajille. Näitä esimerkkejä on vaikka kuinka paljon ja mitä enemmän nämä seuraat politiikkaa, mitä pitempään nämä seuraat politiikkaa, mitä useammat, uh, useamman hallituskauden nähnyt, niin sulla alkaa jäädä näitä tapahtumia ja somekohuja ja erilaisia uh, tota, vaikutuskampanjoita ja, ja tota, lakkoja, iskulauseita, mitä tahansa mieleen, jotka sitten kun Aika, aika jälleen etenee kypsäksi, niin sitten nämä samat tahot yhtäkkiä kääntää nämä asiat aivan toisinpäin. Niin kuin sanottua, se mikä olisi ollut viime hallituskaudella leikkaamista, niin onkin nyt yhtäkkiä ei-leikkaamista. Tai se mikä on ollut köyhän kyykyttämistä ja, ja tuota, äh, rahan laittamista äh, porvariherrojen taskuun, niin se onkin nyt yhtäkkiä säästöjen poistamista. Jälleen kerran, jokainen aikuinen ja äänestäjä tietysti vastaa omista päätöksistä, mutta mä haluan tuoda tän, tän nyt esiin, koska tämä on enenevissä määrin ää, läsnä meidän poliittisella kentällä. Ja mun mielestä äänestäjien ei tulisi palkita heitä, jotka ei pysty olemaan rehellisesti johdonmukaisia ää, vaalikaudesta toiseen. Mutta ei mulla tältä, tällä kertaa tän enempää. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro. moro.